Tervetuloa seuraavaan päivään. Vähän vielä kyllä väsyttä. Se voi vitsi, että otti koville tuo powerparkki kyllä. Voi saakeli, että on väsynyt. Ja toi heiluu ton kameran kanssa heti aamusti. Ei hyvää päivää, eikä silläkään mitään muuta tekemistä. Missäs me ees olla? Avas ovi, niin mä katon vähän mä tunnistin heti tästä parkkipaikasta. Mehän ollaan Kolilla. Joo, tuttuja paikkoja mulle. Mä oon ollut oppaana täällä joskus. Joo, tää on tämmönen näköalahissi. Ei oikein tunnu missään ton powerparkin jälkeen tämmöset, mutta nätit on maisemat. Voi saakeli, että on kaunista. Tyyne Tynnyri tykkää. Tyyne Tynnyri tykkää luonnosta. Vihreästä Suomen luonnosta. Tää on kyllä ihan sairaan siisti paikka. Mä oon käynyt täällä joku 20 kertaa ja tosiaan olin oppaana joskus. On ollut koirille oppaana, on ollut ihmisille oppaana. Ronaldollekin on ollut oppaana kerran ja sit mä tein Ronaldolle tuon metsässä kuusenkerkistä ruokaa nuotiolla. Se tykkäs siitä tosi paljon. Mä oon aika taitava kokkikin. Tuutte huomaamaan sen myöhemmin. Et ehkä tässä jaksossa, mutta kyllä mä teille kokkipätkänkin teen. Joo, nyt ollaan perillä. Mä menin käymään tuolle sisällä vessassa, niin mä otan tästä vähän vettä, kun täällä on niin puhtaat vedet, että voi juoda mistä vaan. Se on aika siistiä, ei tarvitse kantaa juomakippoa mukana. Joo, sit tässä on tämmöset jyrkät portaat, mennään tonne huipulle. Mä menen tästä edeltä, niin tulkaa perässä vaan varovasti. Niin mä otan tosta noin nokkoset ensin pois, että poltan niihin ittenne. Perässä vaan. Joo, sit ollaan täällä ylhäällä ja kattokaa näitä maisemia. Voi saakeli, nää on hienot. Tyyne nauttii näissä maisemissa. Mä kävin vähän lentelemässäkin tossa. Mulla on lentolupakirja, niin mä kävin koneella vähän tuolla yläilmoissa kuvaamassa teille maisemakuvaa. On aika nättiä. Siinä pielinen loistaa komeudellaan. Mä oon uinut ton päästä päähän kerran. Puolisävällisen jouduin vaihtamaan selkäuintiin, kun ei jaksanut kroolata koko matkaa, mutta melkein koko matka. Mun mielestä se on joku koirien maailmanennätys ja varmaan ihmistenkin maailmanennätys. Ei oo kukaan muu uinut tommoista matkaa, mutta kyllä kaunista on. Joo, mä vähän poseeraan noille muille turisteille tässä, niin nekin saa ottaa kuvia sit meikäläisestä. Vittikö muuten narujatko ottaa musta kuvan nyt, kun mä tässä poseeraan? Ota nyt kuva, herran jumala. No niin, kiitos. Aika komia kuva tuli, mä voisin väittää. Täällä on kyllä niin kaunista. Kyllä Suomen luonto vaan on kaunis. Tyyne Tynnyri vois lähteä uudestaan kyllä oppaaksi. Kertokaa vaan, jos haluatte opastaa, niin Tyyne Tynnyri lähtee kyllä matkaan mukaan. Mä tiedän aika paljon paikkoja. Nyt me jatketaan tästä matkaa. Mä menen edeltä taas, niin pysytään reitillä. Ja sitten mä näytän noi terävimmät kivet ja polut. Hei! Nyt taka-alalle. Hei! Päästäs mut nyt edelle. Ei etuilla siellä. Tyyne Tynnyri tulee eteen, ettei käy mitään. Se on kuule täällä luonnossa, niin se on kamala, jos jotain sattuu. Mä en jaksasi oikein kantaa ruveta sit tonne. Joo, täältä. Mä kurkkasin tosta, niin täältä pääsee. Tässä on portaat, varokaa portaita. Joo, ja tässä on tämmöstä juureikkoa sitten, niin varokaa, ettei nilkka nyrjähdä. Mulla on kyllä ensiapupaketti mukana, että jos nilkka nyrjähtää, niin saadaan sieltä kylmäpussit ja siteet sitten kaikille, mutta tulkaa perässäni. Tulkaa perässä vaan. Älä yritä tulla ohi sieltä. Saakeli, kun ei pysytä siellä perässä, vaikka hei! Älä tuu ohi. Tyyne Tynnyri, matkanjohtaja. Ei mennä ohi. Tässä on vaara. Tyyne Tynnyri johtaa matkaa. Perässä mars. Oho, kyllä oli raskas päivä. Kyllä se oppaana oleminen vaan on raskasta. Ei auta mitään muuta kattaa pienet nokoset. Hei! Mitä nyt? Tarviiko tulla ajaa? Tyyne tulee ajaan. Noniin, ovi auki, hei! Tervetuloa seuraavaan päivään. Ovi auki nyt, nopeasti. Mulla on pissahätä on, kiitos. Pakko heti merkata tähän uudelle alueelle merkki. Me ollaan siis Punkaharju campingissa ollaan. Täällä on aikamoinen myräkkä, eikä kauhean lämmin, vaikka aurinko paistaa. Mutta kiva on paikka tämäkin. Joo, lopetan nyt se kuvaaminen, minä olen vessassa. Lopeta tai mä puren sen kameran rikki. Lopeta. Ei saakeli sun kanssas, kun sä et osaa antaa edes pissarauhaa.
No niin, tuuppas, niin mä näytän vähän paikkoja sulle. Eli täällä on hiekkaa mun tassujen alla ja tässä tulee taas nurmikko ja tässä tulee asfaltti. Tuolla on järvi. Siellä ei nyt ole ketään uimassa, koska vesi on vielä kylmää. Mä menen kyllä tänään itse uimaan sinne. Mua ei oikeastaan harmita yhtään tuo kylmä vesi, koska mä oon aikamoinen uimamaisteri. Tuupas tänne kattoon. Täällä on tämmöisiä keltaisia kukkia ja erittäin paljon hajuja. Tässä on kyllä joku toinen koira mennyt. Äläkä rupee repimään sitten yhtään. Kyllä mä näen, että se hihna pikkasen jo kiristyy. Ja vie se kamera nyt pois tästä mun nokan edestä tai mä syön sen. Ei saakeli sun kanssas. Mikäs tuolla oli? Ettei se ollut minikolfi vai näinkö päällä? Nyt remmiä tänne. Kiristää taas. Saakeli kun sä pidät sitä niin kireellä. Täällä vois muutenkin päästää meikäläisen vaikka vapaana menemään, kun ei täällä nyt mitään semmoista vaaraa oo. Joo, ei oo järvessä vieläkään ketään. Eikä ketään muu uskalla mennä uimaan. Onks mä ainoa, ketä uskaltaa mennä sinne? Tyyne Tynnyri on ainoa, joka uskaltaa mennä näillä keleillä uimaan. Kyllä sen taas arvas, että ei oo toista näin kovaa koiraa, eikä mitään muutakaan. Joo, mennään kattoon tonne toiseen suuntaan. Joo, oli se minikolfi. Haluatteko pelata mua vastaan? Ette varmaan kyllä uskalla, mutta voisin mä pelata. Tyyne vastaan kaikki muut. Käy mulle. Jes, ruoka-aika, nam. Tää on kyllä päivän paras hetki joka kerta. Mä en kyllä ymmärrä, miksi mun ruokakippo on suihkun lattialla. Ihan kun mä jotenkin niinku sotkisin niin paljon, että se on parempi pitää täällä. Ihan turha tommosta pelätä, kun mä syön niin nätisti joka kerta. Ai saakeli, tää on hyvä. On kyllä oikein herkkujen herkku. Ainoa vaan, se loppuu aina liian nopeasti. Ihan viimeisiä murusia taas viedään ja kuppikaan ei pysy paikallaan. Voi saakeli tätä touhua. Pakko mennä tänne sisälle, että saa kunnon asennolla nuolla ton kipon oikein puhtaaksi. Ei tarvi paljon tiskikonetta meikäläisen kanssa, kun mä tosta nuolen ton kupin ihan puhtaaksi. Se on niinku uusi. Ei jää muruakaan, se on varma. Joo, tää on tämmöstä. Liian vähän ruokaa taas. Ei saakeli, että jäi nälkä. Onkohan jossain lisää? Mikä? Ei saakelia, kamerat osa päällä taas. Pitihän se arvata, että tääkin piti kuvata. Nyt täytyy kyllä lähteä pois täältä. Mihin piru, kun ei saa ollenkaan olla rauhassa. Ei edes ruoka-aikana. Joo, tää on tämmöstä. Ja nyt pysähdyttiin tämmöiselle puskaparkille, kun ton mun narujätkeen pitää kuvata jotain ruokavideoita, mutta voin kyllä sen sanoa, että aika mukavaa on tää asuntoautoelämä, niin sanottu karavaanarielämä. Voi pyssätä tämmösiin nättiin maisemiin milloin haluaa ja katsella vaan. Ja nyt saavuttiin juuri pistokämppiin. Tää on ihan mieletön paikka. Tää saunakin on veden päällä. Voi vitsi, ja nyt on ensimmäinen hellepäiväkin ja kattokaa. Saimaa avautuu siinä Tyynelle. Tyyne Tynnyri lähtee kohta uimaan vastarannalle, se on varma. Täällä on niin kuuma kenttä, pakko se kohtaa mennä veteen. Joo, älä roiski, kylmää. Sitten tultiin tähän pistohiekan ravintolaan. Täällä on toinenkin koira. Tyyne Tynnyriä ei kiinnosta. Muut syö tuossa pöydässä pizzaa ja kaikkia herkkuja, mutta Tyyne Tynnyrillä ei oo yhtään nälkä. En tarvitse mitään. Joo, ei tarvitse mulle tilata yhtään mitään ruokaa, ei oo yhtään nälkä. Joo, ei oo, eikä oo kuumakaan, ei oo kuuma edes, joo. No, mutta tässä oli Tyyne Tynnyrin kolin ja vähän muittenkin seikkailuja, joten palataan ensi jaksossa. Sammoro!